Räikkönen ovat tuossa varikkosuoralla. Tarkoitus oli varmaan tehdä starttiharjoitus siitä molempien tuosta sivusta, mutta jostain syystä Kimi ei siitä edestä lähtenytkään. Kimillä on ongelmia, ei tietysti hyvä merkki. Vähän Alonso oli ihmeissään siinä, että miksiköhän Kimi ei nyt sitten lähde liikkeelle, mutta siihen on syynä tekninen ongelma. Ja se on tietysti myöskin näissä autoissa, kun kaikki tuo elektroniikka ja kaikki uudet systeemit. Yeah, we are looking into it. Wait a second. There's no way. Switch off. En saanut